Syksyinen kauppakassivideo. Katsotaan mitä täällä on. Tästä on muuten tulossa makutesti jossakin vaiheessa. Se on Tiian sponsoroima makutesti. Ja se on tulossa jossakin vaiheessa. Täällä on omenoita. Nakkipaketti on tuossa leipäpaketissa. Sitten on, joo hyvä, selvä. Tuolla on luumuja. Jes. Mutta joo, mennään nyt tähän näin. Kun mä en yhtään muistunut, että mitä mulla on täällä kaikkea. Täällähän on limonaadiakin. Nonni, limonaadit, kokonainen maito, kurkku. Noni, joo, mutta katsotaan mitä täällä on. Mä kävin S-Marketissa. S-Marketissa tosiaan. Mä siis tulin äidiltä ja söin siellä vähän metukkaa. Mä söin metukkaa ja porkkanoita. Täältä pitäisi löytyä porkkana, mutta sitten tässä on kirjolohikeitto. Tommonen. Sitten on nessukissalle muutama patee. Tänne tonne. Mulla pitäisi olla muutakin nessulle täällä. Sitten on tämmönen, mä oon alkanut syömään tämmösiä tai keittoja, tai tää nyt on tämmönen niinku ruoka. Näitä on pakkasessa, tämmösiä hyviä. Tää on nyt jotain tämmöstä karrijuttua. Annan näille 5/5. Sitten, mitäs muuta kuin herkkusieniä. Ja taas on kansainvälistä versiota. Liattuastahan ne tulee. Laitan ne nyt tohon noin. Ei niitä tarvi siellä olla, mutta... Sitten tuli 2 värskää hankittua, koska minua janottaa. Kissalle tämmönen pehmeä paketti. Ja tämä ei kuulu siihen, mutta onpas muuten hieno. Siis ei kuulunut kauppareissuun. Ja tässä on näitä porkkanoita, mitä jäi jäljelle. Mölö, eli maito. Mahtuuko se sinne? Saa luo mahtua, noin. Ja siinäkö ne nyt sit oli? Siellä on vielä yksi patee kissalle. Koska hänelle ei oikeastaan muu kelpaa. Ja näissä ei ole sit mitään. Joku vanha kauppalappu. Semmonen! Mulle meni noin 10 näihin mun tuotteisiin. 10 € aboutirallaan suunnilleen. Mutta joo, tämmönen nopea video täältä. Kauppakassivideo. Hiipä hei!